Ai. Joo, jätkä levis. Dip, dip, potato chip, dip, dip, potato chip. Oi vittu! Sinne manpacki. Kyrpää. Tuu tänne surrenderille. Joo joo. Enemy contact. Äläpä semppo hoppuile. Kyllä mä tässä kohta ylös päässä, pikku hiljaa. Boing, boing, boing. Päkki hyökätään tonne alapaikkaan, onks toi meillä jo? Bros, uusmeetin kalenteris. Vittu näet GM on nykyään täällä nelinkontinin vitusti. Me tuolla lightning tank, sillalla. Niillä on tää vitu torni pystyssä taas täällä. Fuck. Lentävä lautana, hentai-tiiminen mä levittäytyn. Punaiset täällä johtaa pikkasen. Joo, mä oon menossa tuolla lightningin perään. Jöp, jöp, potato. Missä oli sotamies Härkönen taas, kun sitä tarvitaan? Mitä? Mä olin täällä lähes. Ahka feiti. Hei, miksi te nyt... Missä te vedätte? Hei jätkät, te hyökkäätte väärää suuntaa. Se merkki on tossa toisella puolella. Ei ole olennaista. Niin perus jätkät vaan vetää siellä jossain ihan perseessä. En mä tiedä mihin mä juoksin, mä vaan juoksen eteenpäin. Samalla kuin vuotiissa. Pitäis kyllä ostaa checkpointin luo. Juokset Mikko, sinne, mä saadaan tää pääsin eteen kohtaan. Päkki, miksi menit ton Lightning Tank kanssa paittaan? Koska minulla on sinko, niin minä en pelkää käyttää sitä. Jampo, olisiko sulla heittämät panoksi? Oh. Et se kuollu äsken? Mitä sä luulet? Kuolleille miehille ei ammuksia no, heittää. Niin. Sä oot mun tiellä, mä en pysty heittämään sun. Onneksi. Mihin se meni? Niin tossa. Siin kestää vähän aikana, kun se tulee. Ai? Kaikki meillä ei nyt siiveä eli hiilaamassa täällä morata tai tee mitään tyhjää. Ai vittu! Mä sanon, että täällä tee mitään tyhjää. Sä rupesit ampuun mua ihan ilman syytä. Oh, no niin taas se jatkuu. Ei, eikö sä kuollut tohon vittu? Tattori tänne nyt. Saadaan tää pääsi niitä videoita. Tattori tänne ja no joo joo vittu turpa kiinni. Mäkäänen. Päkki, mitä sä siellä alhaa teet? Tuu tänne ylös. Mäkäänen. Täällä lentää vihollisen rippa, vai mikä toi? Moskiitto. Kampfgrippalier. Kampfgrippalier. Ja mikä se... Has proven it superiority once again. Mikä se oli sen nimi, sen vitun alieneitten lenskarin? Olisiko se ollut Vendetta tai joku vasta? Banshee vaan. Ihan Banshee. Ihan Banshee meille halopelaajille. No näistä kun mä oon lukenut pitkä ikäni niin ja näitä hentai-kirjoja, niin siellä on aika monta. Mitäs niitä nyt onkaan? Niin, ihan polueskelee aina vaan ennen nukkumaan menoin. En kaipasi. Kirja väärinpäin kourassa ja käsi housuissa. Jipi! Se on yhtä kuin Naruto Rise of the Ninja. Sekin sisältää piirrettyä lapsipornoa. Se on kaikki noin japanin naiset. Varoitu, saattaa sisältää. Saattaa sisältää lapsipornoa. Onks tää meidän alue? Ei oo vielä. Ei oo, siellä yläkerros on vihollis. Granataa! Oho, vittu, jäi vähän vajaaksi. Nyt fucking hills. Ai oo juu vanna. Mä vaan leikin täällä jetpackilla. No mä ymmärrän, miksi kaikki pelaa aina laittaa sotti. Pitää vaan C4-kut vielä tällä, niin I'm fucking mortal.
Niin ne kaikki sanoo. Ei, miksi tiimi, että sä ammuit mua? Se ei ollu sjumppajamppa, joka mua ampui, se on joku toinen tiimi. We've liberated the facility.